Amerikka, kun TikTok bännetään taas pariksi tunniksi. Oh my god, I can't fucking see anything! Koska Sonic 3 tuli vähän aika sitten, niin mä ajattelin, että miksikä ei kaivettaisi vanhoja pelejä tuolta ja pelattais Shadow the Hedgehogia, koska nostalgia on se juttu. Ei vittu. Noi vitun ase-äänet on kyllä... Ai saatana, pilasit Edgyn hetkeni. Shadow the Hedgehog. Why does that name haunt me? It's the only thing I can remember. And that gruesome image. Holy fuck. Maria! Who am I? And why can't I remember anything? And who is this Maria? Vitu baari-illan jälkeen vähän vitullisessa darrassa. Sitten paska osui tuulettimeen. Look how pathetic they are. I don't have time for these humans. I'm too edgy. As you can see, the day of reckoning will soon be here. Find the 7 Chaos Emeralds and bring them to me as promised. Huh? Who are you and how do you know I'm Shadow? And what are you talking about? Aha, ja sit vittu räjähettiin. Just what was that all about? If he says he knows the truth about who I am, then like it or not, I have to believe him. The only way I'm gonna get the secrets to my past is to get those Chaos Emeralds. Oh my god! Now then, time to go and fulfill this promise. Oh my god, what the hell? Saanko mä tässä vaiheessa sanoa, että mä en muista yhtään Pleikka 2 niinku ohjaimen. Saatika sitten peliin! No joo, oh my god. Tää lähtee ihan... Mitä vittua sä täällä teet? Bro, anna mun olla hämmentynyt. Oota, mitä? Apua. Apua. Oota, ei helvetti. Joo. Okei. Oh my god. Joo. Tää on samalla opettunut mulle, että miten tätä peliä ja konsolia ajettiin ylipäätänsä. Joo, niinpä onkin. Miten mä saan sen? Hyppääkö vaan siihen? Ai helvetti, en näköjään. Vittu niin. Ai mä vaan hyppääsin, okei. No siis mä tykkään siitä, että miten ne vaan lojuu tuolla, mutta joo. Damn, not here. No siis en mäkään haluaisi mennä vitun backroomseille, mutta... Damn, not here. Joo, sä sanoit sen jo äsken. Siis, joo. Mä tiedän, että niinku... fanit ja muutkin, jotka on varmaan pelannut tätä peliä, kattoo tällä hetkellä tätä mun pelaamista silleen, että ei saatana. Ja ei hätää, koska kattosin itekin. Koska fiilis on kyllä tällä hetkellä sellainen, ai saatana. Oh my god. Hei! Oh. Siis... Okei. Mä tiedän, että mun kommentointi on aika lailla vitun persanal. Mutta tää mun kokemus tällä hetkellä tästä pelistä on vitun persanal. Koska tää lähti vaan tää vitun peli. Eka oli se vitun Edgyly cutscene ja sit tää vaan vittu lähti. Tää vaan vittu räjähtämällä. Oh my god, joo. Mä en edes pysty niinku... This can't be. Miltä? Ai! Loppuks mun rinkulat vittu kesken, vaan mitä helvet. Hey Shadow, long time no see. Unlock unlimited power. Ei kun niin! I
die here. No kuolitpa sittenkin. Hey Shadow, long time no see. Tää on ensimmäinen kenttä ja mä en saa tätäkään tehtyä. Ei saatana. Oh my fucking god. Tää on hyvin vakuuttava eka tupe-video, mä tiedän, mutta niinku... I'm trying, okay? With that Chaos Emerald, you can unlock unlimited power. Noniin. Oh my god, just fucking go. Mä en vittu no niin, hyvä. Oh my god, oh my god, I can't fucking see anything! Ota niitä rinkuloita! Vittu juokse, mulla ei ole enää yhtään rinkuloita! Fuck me! Ah shit, mä en näe mitään! Noniin. Noniin, siellä on rinkuloita! Oh my fucking god! Ota ees yks! No matter how many you defeat, they just keep coming. Shadow, give me a hand. Hey, not bad. Kiitos, mä en tiedä mitä mä tein. Joo. Oi perse. Et nyt kuole! No, stop! Damn, not here. Voi vittu. Noniin, noniin. Tapassa! Ai, en mä tiedä. En mä älynnyt. Mä luulin, että Shadow vihas kaikkia. Oh my fucking god! Damn, not here. Blackout! I will find the truth. No vittu. Mitä vittu? Oh my god. Just go. Mä oon jo hetken stressannut näin saatanasti! Missä vitussa kaikki checkpointit on? En mä tiedä, vittu, mene vaan. Joo. Ei helmi, mitä? Joo. Tonne. Okei. Oh. Nice job, Shadow. Kiitos. Oh my god, oliks tossa koko ajan checkpointti ja mä en älynnyt? Ei helvetti. Voitko nyt vittu? Ei saa. Oh my god, mä en kuollutkaan. Elää vittu, sinne menee. No voi jumalauta. Okei. Mikäs tää on? Mikä tää on? Mikä vitun tursas? Oi saatana. Ennen kuin mä näkisin jotain, oh my god. Checkpointti! Kiitos, oh my god. No niin, nyt mä voin kuolla. Ei, en oikeesti. Eikö sun pitänyt tappaa nää kaikki? Mä tiedän sen, että tässä on niinku eri näitä niinku mikä vaan ending loppuja. Mut mä en tiedä yhtään, että miten ne niinku hankitaan. Et mä oon pelannut paljon niinku eri Sonic-pelejä. Mutta tää on yksi niistä, joka on mulla jotenkin jäänyt. Ja oh my god! Joo! Oh! Kiitos. Kuule,
Sä voit käydä hakemaan ne, mut mulle riitti tää. Once I find all of the emeralds, then I'll find the truth. Joo. Kiitos tästä. Se niin kuin saatanan hyvä juttu. Vittu mä yritän juua. Ei vaan tule mitään. No one tells Chaos me what to Emerald. do. I have my own reasons for collecting the Chaos Emeralds. You really don't understand the situation here, do you? Perhaps Professor Gerald has done more to your memory than I imagined. The professor? Tu hävitti Emerald. Strange that you don't remember your maker. What'd you say? Silence! The Hiljaa ramifications of your disobedience will be severe. Slap. Bro. Ei saatana. Mihin se mut släppäs? Löi niin kovaa, että päädyin seuraavalle tasolle. Ai saatana. Where am I?